No niin, tänään tehdään jouluruoka tierlist. Mä en välitä paljon jouluruoasta. Ei oo mun juttu, eikö? Mitäs tässä nyt turhaa rupee selittelemään? Ensimmäinen peruna. Vittu, tää on ihan vitu NPC-video. Peruna on hyvä. Sitten tulee silli. Pyi, ihan paskaa, ihan Hyi vittu. kraavilohi. Se on ihan jees. Kraavilohi kuuluu ihan sinne joulupöytään. Onks tää punajuuri aurajuustovuoko? Joo. Vittu, tää on parasta. Se kuuluu sinne joulupöytään. Aurajuusto. Ai saakeli, se on parasta. Onks tää nyt anttulaatikko? Se on joo, porkkanalaatikko ja patattilaatikko saa mennä myös sitä läpi. Mikä vittu? Sitten on rosolli. Vittu, tää on ihan turha. Ihan turha tuote. Se osaa pysyä kaukana mun joulupöydästä. Rosolli on ehkä yksi turhimpia asioita, mitä on. Glögi. Ai saakeli. Glögi on kyllä hyvä. Se kuuluu sinne joulupöytään. Piparitti kanssa ja piparikki menee tänne. Se on parasta. Sitten joulukinkku. Sekin on parasta. Pari viikon kalkkona. Oikein leivinuunissa paistettu joulukinkku. Ai sääkeli, se on parasta. Sitten kalkkuna, se on ihan hyvä. Mutta hävii tuolla kinkulla. Keksipöytä. Se on ihan jees. Sitten mitä vittua herneitä? Nehän vittu pyörii siellä lautasella, kun sä koetat ottaa. Ne on pois mun joulupöydästä. Herne insoijeri. Hyökkää pieni kimppu. Joo, jos ei satu tulemaan videoita, mutta on varmaan tyyliin salamurhattu. Maksalaatikko. Se on hyvä. Maksalaatikko kuuluu sinne joulupöytään. Se on aina laatikko, josta tykkään. Mikäs tää on? Onks tää kotikaljaa? Kotikaljaa on kyllä hyvä. Mitä vittu tämä on? Joo, se saa pysyä pois mun joulupöydästä. Sitten joulutorttu. Se on parasta. Varsinkin se omenamarmelaadilla. Sitten vihreä kuula. Se on silleen, että se on ihan jees. Se legit menee silleen, sä otat jouluaattona sen yhden vihreä kuulan. Sitten sä laitat sen jonnekin muualle. Sitten se unohtuu vuodeksi, niin sitten on sillä kovettuneita ja sitten heität ne pois. Pandan juhlapöydän konvehdit. Joo. Tää menee myöskin ihan jees. Se on ainoa hyvä tästä on se vadelma sydän. Se on ihan vitu hyvä. Se on ainoa hyvä asia tässä konvehdirasiasta. Missä vittu on limppu? Limppu on parasta. Siihen vähän aurajuustoa, niin ai sääkeli. Tää oli tämä lyhyt video. Se on sitten moro.